Hyvää iltaa. Ajattelin vaan tässä vielä nopeasti tulla tähän parveke-filosofisoimaan, niin... Mitä mä nyt voisin sanoa tästä päivästä? Tämähän alkoi aivan siis... Alkoi, kun en mä edes nukkunut sinä yönä. Mutta tää päivä alkoi aika skuffedisti. Mut sit tuli se hoitsu, mikä laittoi mulle kondikseen ja tän aivorattaa, että mä sain sen ne päikkärit. Mut sit vielä sen jälkeen tuli semmonen yllätysvisiitti niinku eräältä ihmiseltä tänne meikäläisen luoksi. Ihan spontaanisti. Ja meillä oli siis todella, ainakin voin omasta puolestani sanoa, että oli äärimmäisen hyvä vierailu. Että mä oon oikeastaan aika hyvällä mielellä. Ja mä äsken vetäsin nallevitamiinin naamariin. Ja mun olisi tarkoitus lähteä pesemään noita hampaita ja rukoillaan vaikka taivaan isää, että aito uinuisi tuolla pedissä edes jonkun verran. Siitäkin olisin iloinen. Ja rukoillaan taivaan isää, että kaikki järjestyy yleisestikin kaikilla ja semmoista. Mutta mä ajattelin vaan siis ihan nopeasti tässä että sanoa, että mä en tiedä mitä tässä nyt voisi sanoa tarkemmin. Mutta siis tuli semmonen yllätysvierailu eräältä vähän rarepepe-ihmiseltä tänne meikäläisen luokse. Ja oli mukavaa. Omasta puolestani voin näin sanoa. Ja tulevaisuudessakin toivottavasti tämänkin ihmisen kanssa tekemisissä. Että tuo... Ei kai siinä sitten muuta kuin pesemään hampaat ja kaikki järjestyy.